Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä tulee muutaman sananen siitä, kuinka penaalista Suomen maahanmuuttojärjestelmä on erityisesti niille ihmisille, jotka haluaa tulla tänne töihin ja on ahkeria. Nimittäin äh, Sanomalehti Karjalainen ja sitten myös Yle äh, uutisoi Muhammed Musahista, joka asuu Joensuussa ja, ja on tullut tänne joitain vuosia sitten... Äh, Suomeen ja opiskellut itsensä kemian insiksi, ei ole saanut alalta töitä ja hän haluaa tuoda vaimonsa ja kolme lastaan tänne Suomeen. Ja meillä on 2900 euron nettotuloraja tämmöiselle porukalle, että hän saisi tuoda tämän perheensä tänne. Ja Muhammed päätti, että, hän tuo sen perheen ja hän tienaa sen tulorajan yli. Ja hän on Volt Kuskina ajanut päämärkänä kuutena päivänä viikossa, tehnyt 12-tuntisia päiviä. Ja Muhammedin vuoden 2021 Keskimääräiset tulot kuukaudelle tai keskimääräinen liikevaihto tuolle yritykselle on ollut 5632 euroa. Ja hän on siis ylittänyt tämän meidän tuloraja. Niin mitä keksii meidän ely -keskus? Esittää Muhammedia karkotettavaksi muun muassa siitä syystä, että hänen tulonsa on epäilyttävän isot. Niin mitä me tehdään Suomi? Hei, haloo nytten. Miten tässä pelissä voi maahanmuuttaja voittaa, varsinkin tämmönen ahkera kaveri, jos meillä on ensin tuloraja, joka pitää ylittää, ja sitten kun nää sen, niin sua epäillään liian ahkeraksi, että nämä tienat epäilyttävän paljon. Mikä järki tässä on? Eihän me tarvitaan 100 000 tämmöistä jätkää lisää tänne, ja sitten 100 000 vielä päälle. Ei, me, se on kummallinen juttu, kun me täällä kaiken näköisiä raiskareita ja, ja rosvoja ja muuta roskasakkia, niin semmoista sakkia ei mukaan saa tästä maasta ulos, mutta sitten kun joku tekee liikaa töitä, niin sitä ollaan lähettämässä pois. Ei, ei hyvään tähän, että me hävitään tämä peli ihan oikeasti tällä menolla. Eihän, tämmöiselle kaverille pitäisi Jumalalta antaa mitali, että hieno homma, äijä painaa duunia, ei muuta kuin tuo se perhe tänne. Jos mä olisin työ- ja elinkeinoministeri, niin mä soittaisin tälle Muhamedille. Muhammedille, olettaen tietysti, että niissä perusteissa, äh, karkotuspäätöksen perusteissa on jotain muuta epäilyttävää, niin kuin rikollisuutta tai muuta. Mutta mä oon vähän epäilen, että Muhammedilla ei ole hirveästi aikaa ollut rötöstellä, kun se on ollut tuunissa noin hemmetin paljon. Ja mä soittaisin tälle Muhammedille, että hei, että Jää ihan kovaa tekee töitä, että onkohan sulla semmosia kavereita tai vaikka sukulaisia tuolla kaanassa, jotka on yhtä ahkeria kuin sinä. Että mulla olisi tässä näitä tämmöisiä uunituoreita, ihan käyttämättömiä työlupia, että lyhyään niille jokaiselle semmonen lappukoura, jos ne viittis tulla tänne Suomeen vaikka asumaan, että ja ilmoita. Semmonenhan tämä meidän maahanmuuttojärjestelmän pitäisi nimenomaan olla, että ahkerat tyypit tulee tänne ja saa täällä tehdä, parantaa omaa elintasoa ja, ja tehdä täällä töitä ja tulla suomalaiseksi omalla työllä. Ja semmoset tyypit, jotka ei tänne integroidu, rötöstelee, raiskaa, ei opi kieltä ja, ja on ihan joutilana, niin semmosia meidän pitäisi lähetellä täältä pois nimenomaan. Ja tämmöisiä tyyppejä sitten tilalle. Meidän maahanmuuttojärjestelmän pitäisi olla semmonen, että jokainen... Ö, et me otetaan ei-kansalaisilta sosiaaliturvat kaikki poisa. Ja toivotetaan tyypit tänne tervetulleeksi. että ei muuta kuin, jos omalla työlläs elätät itses ja perhees, niin tosta rajalla lupaa kouraa, autokäyntiä, ei muuta kuin kovaa ajoa. Ja sitten jos tämmönen tyyppi integroituu 5-8 vuoden aikana vaikka, oppii kiele, on nuhteeton, on elättänyt itsensä niin edespäin, niin sitten hänet palkitaan kansalaisuudella. Koska Suomen kansalaisuus on ihan helvetin hyvä juttu lopulta. Ja, ja tämmöisiä ihmisiä me halutaan Suomeen lisää. Ja suomalaisiksi. Tyyppejä, jotka integroituu ja on Mutta me, me, me pelataan tämmöistä ihan kummallista nollasumma peliä täällä Suomessa. Meillä on tämmöinen kummallinen sosiaalidemokraattinen ajatus siitä, että, että tämmöisiä ahkeria tyyppejä, niin, niin me, me palkataan monen määrä virkakyöstä ja tänne valvoo, että kuka on tehnyt epäilyttävän paljon töitä ja kuka tienaa epäilyttävän paljon ja, ja kuka epäilyttävä ahkera. Ja sitten tämmöisiltä jätkiltä nämä virkakyöstit ottaa taskusta rahaa ja siirtää ne rahat semmoisille tyypeille, jotka makkoilee kotona tai ei muuten vaan viitti osallistua tämän yhteiskunnan ylläpitämiseen ja rakentamiseen. Ei, nämä kannustimet on ihan, ihan vinksalla, aivan päälailla. Kun pitäisi nimenomaan mahdollistaa se, että tämmöiset jätket, tämmöiset päälliköt Jumalalta, niin pystyy täällä elämään ja tuomaan perheensä tänne. Ja, ja tota, olemaan täällä onnellisia, olemaan suomalaisia, rikastuttaa meidän yhteiskuntaa omalla työnteollaan. Mä hävitän tämä, hyvinvointiyhteiskunta ihan oikeasti. Me hävitän tämä Suomi-niminen hyvin, hyvinvointiyhteiskunta ja tämä peli, jos me vaan keskitytään nysväämään tällä lilliputtivaltiossa ja keskenään jakaama, pelaamaan sitä nollasumma peliä ja mukaan jakamaan niitä sinällä mukaan rajallisia resursseja. Kun höpö löpö, me kaikki voitaisiin olla paljon vauraampia, paljon hyvätuloisempia, paljon rikkaampia. Meidän elintaso voisi olla paljon, paljon korkeampi, kun me katsottaisiin maailmaa semmoisena kuin se oikeasti on, eikä keskityttäisiin täällä riitelen keskenään siitä, että kuka on tehnyt liikaa töitä tai kuka tienaa liikaa. Ei tässä ole mitään järkeä. Hyvään tähän. Ei mitään, ei muuta kuin uuteen nousuun, se on moro.